Seinäjoki on huomioitu useaan otteeseen viime vuosina esimerkillisestä elinkeinoelämästä. Elpo 2016 kyselyssä se palkittiin parhaana yli 50 000 asukkaan kuntana. Lähdetään katsomaan, mistä koostuu Seinäjoen esimerkillisen elinkeinoelämän avaimet. Hei, kiitos. Kiva olla Seinäjoella. Me nojaudutaan ilman muuta meidän yrittäjäperinteeseen ja voimakkaaseen yrittäjähenkeen. Ja 4 vuotta sitten muutettiin meidän strategian kärjeksi kasvuyritykset ja kaupunkikeskustan kehittäminen. Ja uskon, että siinä on onnistuttu. Seinäjoki tarjoaa hyvin monipuolisen paletin yrittäjille ja me yrittäjien aluejärjestönä ollaan mukana myöskin tarjoamassa niitä palveluja. Mennään katsoa, kuinka innostunutta porukkaa Seinäjoelta löytyy. Minkälaisia yhteistyömalleja Seinäjoen kaupungin ja yrittäjien välillä on? Ehkä esimerkkinä yhteistyön tiiviydestä on se, että meillä on jopa yhteisiä henkilöresursseja käytössämme Seinäjoen yrittäjien ja Inton kaupungin kehitysyhtiön kanssa. Seinäjällä kehitetään yrittäjyyttä, voisi sanoa, ihmisen elinkaarella vauvasta vaariin. Yrittäjäkasvatus on erityisen voimallista myös Seinäjoen kouluissa. Tänä vuonna 7-luokkalaisilla tuli pakollisena oppiaineena kaikille yrittäjämyönteinen toimintatapa. Kaavoitus, maankäyttöön liittyvät asiat ovat olleet juuri nyt erityisen ajankohtaisia, koska Seinäjällä on otettu käyttöön hyvin laajoja uusia yritysalueita, uusia kaupallisia alueita ja parhaillaan rakennetaan, voisi sanoa, Seinäjoen ydinkeskustan kortteleja uusiksi, jotka myös luovat uusia mahdollisuuksia yritystoiminnalle ja palveluille. Miten näet Seinäjoen elinkeinoelämän tulevaisuuden? No sehän on omissa käsissä, että eihän tämä ole kuin tekemistä ja touhaamista ja innostumista ja onnistumista. Ja jos ne asiat toteuttaa ja tekee, niin eihän siinä voi tulla kuin hyvä ja positiivinen lopputulos. Meidän logistinen sijainti juuri Helsingin ja Oulun puolessa välissä mahdollistaa tietysti logististen palvelujen kasvun, niin kuin on tapahtunutkin. Monipuoliset koulu- ja kulttuuripalvelut mahdollistavat kaupungille uutta työvoimaa ja tulevaisuuden yrittäjiä. Koulutuspotentiaali sen ammattikorkeakoulu sen yliopistokeskuksen kautta mahdollistaa sen, että yritykset saavat osaavaa työvoimaa. Kokosimme juuri yhteistyössä yrittäjien kanssa listaa tulevista lähivuosien investoinneista ja se on Seinäjoen kaupungin alueella yli 1 miljardi euroa yksityisiä yritysvetoisia investointeja. Se on tämän kokoiselle kaupungille suuri luku ja antaa kyllä tulevaisuuden uskoa. Kasvukaupungissa on myöskin hyvä markkinoida ja tehdä töitä, että olisiko sillä tavalla meidän pullat on hyvin uunissa. Yrittäjyys ja eteläpohjalaisuus on oikeastaan ihan samaa sukua olevia asioita ja niitä mun mielestä kuvaa 3 sanaa hyvin: into, tahto ja rohkeus.